Vammanne tarvitsevat hoitoa ja ruumiin lämpönne on matala. Paras häipyä. Mä tiedän minne. Missä me ollaan? Fred, mitä sä teet? Ai, tervetuloa Mikasaan. Se on ranskaksi etuovi. Ei se kyllä oo. Nyt hei puupää. Joku naamio sekopää nakkas meidät mereen. Mä en jaksa mitään sun... Tervetuloa, Frederick herra. Heathcliff, mitä äijä? Sisään vaan, täällä ollaan turvassa. Pato! Balalalalala. Freddy, asut sä täällä? Mä olin varma, että sillan alla. No siis, porukathan tän talon omistaa. Ne on nyt lomalla meidän saarella. Meidän pitäis joskus mennä sinne. Pyöriin. Et oo tosissas. Jos joku kabukiukko ois just jahdannut mua, niin tää ois kyllä tän päivän oudoin kokemus. Mun silmiin ja mun aivoihin sattuu. Ruumiin lämpösi on yhä matala. Joo, aha. Ihan kuin iso lämmin vaahtokarkki. Ihana. Asia, nyt on hyvä. Hyvä robotti. Merkkaako tää symboli teille mitään? Joo, se on lintu. Ei. Se naamiomies kantoi jotain, missä oli tää kuva. Naamioidun miehen kiinniotto saa Hiron tunnetilan kohenemaan. Ai kiinniotto? Sehän voi olla kuka vaan. Mulla on teoria. Ai, tohtori teurastaja. Oikeesti asekauppias miljonääri Malcolm Chaseltick. Täystuhaaja. Naamion takana teollisuusmies Reed Axelworthy. Paroni von Turmion. Mikä sun pointti on? Ettekö te tajua? Se naamiomies, joka jahtas meitä, on tietenkin... Voila! Alistair Gray. Mitä? No kelaa nyt. Gray halusi mikrobotit, sä kieltäydyit. Mut se ei oo koskaan piitannut säännöistä. Mahdotonta. Lehdistö seuraa sitä kaikkialle. No mut kuka se naamiomies sit oli? En mä tiedä. Me ei tiedetä siitä yhtään mitään. Hänen veriryhmänsä on AB-. Kolesteroliarvo... Baymax! Siis kannasit sä sen? Kuka tahansa saattaa olla hoidon tarpeessa. Joo! Me löydetään se sun keräämillä tiedoilla! Vaan jos kannat kaikki koko San Fransokiossa ja siihen menis, en mä tiedä, ikuisuus. Ei. Mä en tarvi kun uuden näkökulman. Mä keksin. Skannataan kaikki samalla kertaa. Mä vaan päivitän Baymaxin sensorin. Tai oikeastaan, tätä hommaa varten, mä päivitänkin teidät kaikki. Ai, päivitätkö? Kun on kokenut menetyksen, tarvitsee ystävien ja lähimmäisten tukea. Asiaa, nyt kuulostaa hyvältä. Mut miten me se voitettais? Me nörtit! Hiro, me halutaan auttaa, mut me ollaan vaan me. Ei. Te voitte olla jotain suurta. Tadashi Hamada oli meidän paras kaveri. Tee se. Tunnetteko te, miten meidän syntytarina alkaa? Meistä tulee supersankareita! Kädet ylös!